kivikukka armeija rivissä odottamassa parempia aikoja. Muutama orkidea ja joku aloe vera. Täällä on kokeillut, josko sieltä saisi kasvamaan uutta versoa. Täällä on se varsinainen brokkis. Eilen tuli muutama orkideja lisää ja ne on täällä karanteenissa, ettei tuholaiset leviä, jos niitä on, että edelliset kun haine siellä oli jotain villa, kirva, mikä lienee, ötökkä se oli, mutta näissä ei nyt näkynyt. Se siitä kasvaa ja aukeaa, jos aukeaa. Toi on ylikasvanut. Tässä on sitten näitä varsinaisia yrityksiä. Aavikkoruusuja. 9 lajia. Sieltä saisi osasta jo laittaa ruukkuihin ja toi albino ei kuulemma hengissä selviä montaa viikkoa. Tiennähän se oli nähdä, että sellainenkin voi tulla. Ja sitten on kivikukkien taimia siemenestä ja muutama orkidean taimi. Tuollaisesta varresta, sitten kun se on kukkinut kokonaan niin kuin tässä, niin tuosta pannaan varsi poikki, naks naks, ja pannaan päätumpeen siitä steariinilla tai jollain. On niitä varsinaisia aineita, mutta mä oon steariinia käyttänyt, ja noin mitä tuolla laatikossa on, niin ne on näistä isommista, näistä pienistä nytten viitti. Niin tehty. Täällä on nyt eri yritys. Siinä on tollanen lehtihanka, mitä täällä on, niin katsotaan, jos siitä tulee keiki. Ja sitten muutama 4000 ledinpätkä on. Ja sitten lähettivät vahingossa 6 kappaletta pinkkejä. Niistä mä en välitä itse. Mutta olkoot siellä odottamassa, jos keksii käyttöä. Ja nää lähtee sitten hyllyt kesällä ulos ja kukat niissä pihalle.